Ekologinen septi- ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on karvaanarin ja luonnonystävän valinta. Huomenta 18. päivä ja onko se niinku keskiviikko sitten? Uudelleen laskeminen. Ja navi alkaa laskea uudestaan. Kello on 7:10. Nyt on vähän levottomat jalat, kun ollaan oltu niin paljon paikallaan, että eka ajateltiin, että joo, jäädään vähän kiertelemään, katselemaan tätä Châteauneuf-du-Papeen, mutta sitten katseltiin vähän säätiedotuksia ja vähän yleinen fiilis oli se, että nyt jatketaan kyllä matkaa. Niin kuin noista puskista ehkä vähän näkyi, niin täällä on tänään tosi tuulinen päivä tiedossa. 250 metrin jälkeen käänny oikealle. Ajateltiin, että jatketaanpas matkaa ja yöllähän täällä tuli vettä, mutta tänään ei täällä pitäisi sataa, mutta tuulinen, pilvinen päivä ja me vähän katseltiin, että Girona voisi olla kiva paikka mennä katsomaan. Sehän on tunnettu muun muassa Game of Thrones sarjan kuvauspaikkana. Oliko tuotantokausi 6, mikä on siellä kuvattu. Ja hieno paikka pitäisi olla, niin, ja siellä on matkaparkki ihan siinä keskustassa, niin lähdetään vähän katselemaan, jos me mentäis vaikka siellä sitten, tai sinne niin. Mutta tässä vaiheessa aamu on meidän reissussa, ei koskaan tiedä, mihin me loppupeleissä päädytään. Mutta oli kiva paikka, oikealle. ja erittäin hyvät viinit oli. Että kyllä tää sillain ihan suositeltava paikka tämäkin on, että kannattaa ehdottomasti, jos täällä päin pyörii, niin tää oli ihan kiva majoituspaikka. Nyt oli kyllä hauska. Maksullinen moottoritien pätkä. Tultiin tosta, makso 60 senttiä. Ja nyt tuutte näkemään mitä tapahtuu. Poistut 5. Eli vedetään täydet 360 tässä liikenneympyrässä. Ja palataan tolle moottoritielle ja mä luulen, että seuraava maksu onkin sitten vähän nimittäin enemmän ja pidempi pätkä, mutta tää on ihan siis näin tää oli ajettava, ei tässä ollut mitään muuta mahdollisuutta. Et ei ajettu 50 metrin jälkeen pysy vasemmalla kaistalla. Tosta tultiin just äsken. Joo. Ja nyt mennään tästä uudelleen. Otetaan tiketti, mutta ei siis ajettu mitenkään väärin, vaan näin tää homma menee, tämmönen liittymä. Ihan hauska. Joku vinjetti juttu vai kontakti? Ei tuli. Tästä otettu. Noin ja täällä ollaan menty. Sanotaan toi mikki vielä, aletaan mennä, että niin, täällä ollaan menty niinku kakkosluokas koko aika. Joo. Ollaan nyt niin kiire. Tää on Ranskaa sillä hauska maa, että näillähän ei oo kiire ikinä minnekään, paitsi liikenteessä. Joo. Pysy oikealla kaistalla. Nimes Montpellieriin lähdetään. Niin siis jotenkin tuntuu, että muuten täällä ei ole kellään mitään kiire, kaikki rauhassa ja kaupassakin jonos. Ja voi lähteä hakemaan vaikka sitä sun tätä ja ihmiset vaan halaa ja pussaa toisiansa ja jutustelee. Mutta sitten kun ollaan liikenteessä, niin voi herra jeesta sentään, että ihan sama kuinka kovaa ajat, niin aina joku tulee kyllä ohi ja kauhealla kiireellä.
Et täällä ei ole kyllä, siinä mielessä täällä on ihan kiva, että täällä ei ole sellaista niin kuin Suomessa, että joku autoilija tulee väkisin ohi ja sitten se jää tuohon jurnaan nenä eteen. Täällä ne kyllä painaa ohi, mutta sitten ne menee kyllä omaa vauhtiansa kyllä. Sitten täällä ei tarvii niin kuin miettiä, että joku olisi nenä edes jurnaamassa. Siinä mielessä täällä on kiva ajaa. Ja sitten täällä on kyllä mun mielestä moottoriteilläkin, niin liikenne on sillä lailla kohteliasta, että jos sä lähdet ohittaa vaikka rekkaa ja paat vilkun päälle ja takana tulee kovempaa, niin se vaihtaa myös kaistaa ja heti, että se ei härkäpäisesti. Kolmikaistaisella tiellä nimenomaan esimerkiksi, niin ei, jos se on ajamassa sitä kakkoskaistaa, niin se ei niin härkäpäisesti blokkaa sua, vaan se vaihtaa ajoissa sitten sinne kolmannelle kaistalle, että sä pääset samalla vauhdilla ohittaa rekat siitä. Niin mä tykkään siinä mielessä kyllä, täällä on kiva ajaa. Joo, ei mitään. Nyt meillä on 3,5 tuntia navin mukaan. No me käydään vähän tankkaamassa, pysähdytään, että mä veikkaan, että se on lähempänä 4 tuntia kyllä, ellei vähän päällekin tää meidän matka tonne Gironaan. Mutta so far so good. Joo, tultiin tankkaamaan tänne semmoiseen paikkaan, mitä nyt ei yleensä suositella, että menkää Ranskassa moottoritien varsi tankkauspisteisiin, koska täällähän maksaa aina eniten, mutta nyt otetaan muutamat litrat tohon noin ja mielenkiintoiseksi tämä homma tekee vielä se, että ton henkilöautopuolelle niin korkeus oli 3,3 ja se on nyt nippanappa tohon meidän auton korkeudelle, niin tultiin nyt eka tänne kuorma-autopuolelle, mutta katsellaan sitten, että miten meidän käy, että saaks mä noin naftat syliin, niin tossa on kyllä toi nappula mun mielestä, Joku määrä. mut tää on niin iso tää pistooli. Kyllä se just menee tonne, mutta katsotaan millä paineella sieltä alkaa tulee kamaa. Onneksi tää on tämmönen tää ei ole on-off-nappi. Tulee ihan nätisti. Hyvin toimii. Älä ota sit paljon. No ei, mutta kyllä mä otan sen verran, mitä me tarvitaan. Että täällä on, no ei tää itse asiassa niin, tää on 2039, että ei ollut niin. Jos tulee 13 senttiä kalliimpaa, että ei ole nyt ihan jäätävän paljon. Me joudutaan ottaa kuitenkin sen verran, että me päästään reilusti perille. Että niin, ton verran. Ei tää nyt ollut kuin 13 senttiä kalliimpaa täällä kuin tuossa edellisessä paikassa, että ei niin hirveä ero ollut, mutta tietenkin olisi voinut olla halvempaakin. Sitten nämä on niin isoja nämä huoltamot täällä. Täälläkin pitäisi olla tää jossain harmaa vesien säiliön tyhjennys, Kempsan tyhjennykset, mutta me ollaan pyöritty täällä ympäri tällä autolla eikä ole vielä löydetty. Kylttejä löytyy sinne tänne, mutta katsotaan miten meidän käytään. Sitten me vaan jatketaan matkaa. Jahas. Taas konepelti auki. No, onneksi tällä kertaa vaan pissapojan neste täyttö, että ei sen dramaattisempaa. Huhhuh. Joo, katoin tossa aamulla vielä kaikki auton huolto, noi kilometrimäärät ja kaikki, niin kyllä ne on siellä nyt kaikki ihan kunnossa, öljyvaihtovälit ja öljyjen ikä ja kaikki näkyy sieltä diagnostiikasta, niin että kaikki on niinku ok sen puoleen, että ei muuta kuin kovaa ajoa ja nyt on kiva, oli nukkuu yökin hydraulitunkkien varassa, ai että kyllä taas on lissu tikissä. Vielä kun heitetään tätä nestettä tonne peliin, niin tää on vähän sillain näissä Fiateissa, kun se toi pissapoja on vähän haastavassa paikkaa, niin sit sitä pitää aina lorotella tälleen pikkuhiljaa tää tratin avulla. Se tahtoo helposti sit lähteä tulee yli tuolta putkesta, mutta nyt se menee aika kivuttomasti. Juodaan kahvit vielä ja otetaan pikku aamupala, kun me
lähdettiin liikenteeseen pelkään. Oho, kato nyt se alkaa tulee sieltä. Tuo on niin loiva toi putki tuolla, niin siinä on insinööreille vähän haastetta sitten jahka tulevaisuuteen. Mutta niin se on kaikissa integroiduissa. Se on vähän haaste. Mutta joo, lähdettiin sen verran aikaisin eikä vedetty aamiaista, niin nyt on ehkä hyvä ottaa pieni aamupala ja jaksaa ajaa loppuun asti sitten tonne perille. Joo, tuossa oli toi Perpignanin moottoritietulliasema. Ja samalla siinä on noi raja- tai poliisit, tullimiehet, mitä ne on, ja tsekkaili siinä. Ja no me päästiin siitä Suomi-kilvillä nätisti läpi. Kyllä ei meitä nyt ei kukaan kysellyt mitään, mutta porukkaa siinä pysäyteltiin. Ja nyt me kiivetään tätä Pyreneiden reunaa ylös. Ja sitten tuolla huipullahan menee oikeastaan toi raja noin suunnilleen. Ja sitten me ollaan seuraavaksi Espanjan puolella. Et sellaiset on meiningit. 27, no nyt putos just 26, tossa alhaalla vielä oli 28 astetta lämmintä. Eli lämpimään kohti mennään. Hieno homma. Siinä on muuten aika jylhän näköinen. Paikalla. Täällä on jotain vanhaa muuria siinä. Joo. Korvat menee lukkoon koko ajan. Nyt nää stumppas tähän eteen ihan täysin. Joo, mutta alamäki alkaa. Nyt tuli? No joo, mut mikähän idea tossa oli? Tuo trekka oli tietenkin tossa, mutta eihän tuo kolmas kaista oli ihan vapaa. No joo, mutta tällaista. Tässä on vissiin nämä vanhat raja-asemat. No, ei ole vielä raja tässä kohtaa. Eikö? Ei. Okei. Katsotaan vähän kauempaa, missä se raja oikeesti on. No vähän menee ylempänä joo, mutta tässä oli ainakin nuo poliisiasemat. Mutta tosta kohtaa ei ne tässä koskaan mitään pysäyttele. Vissiin helpompi tuolla alhaalla ottaa aina, kun eihän porukka mihinkään pääse täältä. Ei pääse, ei. Tää on sellainen pussin pohja tänne kun ajaa. Niin on muuten ylhäällä. Mä en tiedä vaikka kuinka monet kerrat tässä ollaan ajettu, mutta mikä ihme temppeli tuolla ylhäällä on. Nyt vasta pisti silmään. Joku ikkuna, mikä tuossa naksahti vai mikä? No joo, varmaan. Ei taida näkyä nyt no se nyt temppeli. Tulee kohta on sitten. Nyt ollaan itse asiassa Espanjan puolella. Kyllä haluan tietoja Espanjasta. Moottoritiellä 90. Jaha. Menee sit semmoseksi köröttelyksi. No itepä oot tällaisen auton halunnut. Joo, ensi kerralla Porschella liikenteeseen, niin perhana tarvii ajella. Ei vaan. Siinä on huono nukkua. Moottoriliikennetie 80, että sekin Joo. pitää muistaa. Joo. Vaaditaan varapolttimoita. Jaha.
Hei, bienvenido a España. Ja vist. Ja visst. Ja visst. Onni. Tuo ulpeen näköistä maisemaa, hei. Joo. No, nyt ollaan Figueresissa ja tuttu paikka meille tankkaa 1,535 eli 50 senttiä halvempaa kuitenkin litrahinnalla kuin mitä siellä Ranskan moottoritie huoltoasemalla, niin siinä mielessä kun miettii, niin tosta kun huitasee 100 litraa sinne, niin se on 50. Oh. Se on aika iso raha jo. Niin täällä sillä syö ihan mukavasti vaikka ravintelissa tai pari yötä. No, mitä vaan, mutta 50 on aika iso fyrkka. Meillä ei nyt meillä menee 45 €, kun 90 litraa menee. Meillä on aika tyhjä tankkia. Semmosta. Nyt ollaan Espanjan puolella, niin Anglemort-starrat lähtee heti veke. Ja nämä oli tosiaan sellaiset, mitkä voi liimata uudestaan. Niin koitetaan saada nämä varovasti tästä pois. Ja nämä on tosiaan tarrat, mitä tarvitaan Ranskassa, jos sulla on yli 3,5 tonninen auto. Nämä on nyt todella napannut kiinni. Tuli laitettua huolella. Jaha. Meikäläisen kynsi pitäisi saada tonne väliin, niin sit se lähtee, mutta noin. Nyt se alkaa tulee. Täytyy yrittää mahdollisimman vähän koskea tuohon itse teippiin ja sitten toinen homma, että ei niinku kauheasti venyttäisi tätä. Näin tää nyt sitten tästä lähtee ja tuntuu pahalta, mutta kyllä nämä toimii. Ja sit vaan tää alusta tohon. Toisinpäin, näin päin. Ja täällä tuulee, niin on vähän haasteita, mutta Niin on kuvaajallakin. nyt mä en tiedä kuinka tarkkaa tää oli tässä. On aika tarkkaa, että täytyy olla aika tarkka tän kanssa. Noin, nyt tää sitten odottamaan paluumatkaa. Joo, jotkuthan pitää niitä sitten koko aika, mutta mä en tykkää, mun mielestä se on tyylikkäämpää ilman tarraa. Tässä on vielä seuraava. Joo, ja hei, kattokaa. Shortsit jalkaa, 28 astetta lämmintä, ihan mahtavaa. Vamos! Ja mullakin on tällainen mekko. Jep. Mut matka jatkuu tästä. Siinä se lissu nyt sitten on. Eli ollaan Girona, miten se nyt sitten sanotaan. Ja matkaparkissa. Joo, laitetaan auto kiinni, me lähdetään etsiä baaria tai ravintolaa syömään vähän lounasta. Ja tää on tämmönen systeemi, että tuossa saa raikasta vettä, saa tyhjennettyä kempsat, harmaa vedet tohon. Toki vähän mielenkiintoinen tää luiska tohon ylös. No meillä ei nyt tarvita edes mitään. Oliko tää, mitä sanoit, että tää oli parikymppiä? Oliko tää hyvä? Netissä luki, että 20. Netissä luki, että 20 yö, mutta tostahan me nähdään. Joo, ei saanut laittaa hydraulitunkkeja jalas. Ja ei saa telttailla, vain matkailuautoilla. Wifi löytyy ja näin poispäin. Huomenna sitten nähdään 24 tuntia auki ja 19 € per päivä, tuollahan se lukee. Nonni, ja me lähdetään nyt kattelemaan Gironaa.
Mitä sä teet siellä? Valkosipulia tuohon hieroon, sitten mä laitoin ja nyt itse asiassa mä leikkaan tän ihan siivuus tuohon noin. Oi. Mulla ei ole lautasta, niin mä en voi tehdä Mulla on tälleen tyhjä lautanen. Mä vedän tän. Vähän hullusti nyt teitä, mutta ei se mitään. Olisi katsoa varmaan, että mitä toi tekee noin omalla tavallaan, mutta mä teen tän näin. Voi, harmi. Kyllä, oliiviöljy oli alla. Okei. Noin. Jep. Mulle tuli kanneloonit. Katsotaan millaiset on. Nyt ollaan Gironan itsenäisyyden aukiolla tai keskus. Kyllä. Tästä jatketaan nyt matkaa sitten tonne niin sanottuun juutalaiskortteliin, joka he on ollut täällä siis jostain vuodesta 900 tai jotain. Katsotaan tarkemmin se. No, tässä ollaan nyt sitten Gironan kahteen osaan jakavassa Onyarjoessa. Tää on vähän niin kuin Turussa, että on toispuolijokkea ja sitten toinen, en tiedä miten se espanjaksi sanotaan, mutta vesi on tosi alhaalla. Että, joo, ja tuolla mä en ole ihan varma, mutta toi voisi olla Gironan katedraali. Vähän sen näköinen, en kyllä tiedä. Joo, ja tuolla on toisen näköinen kirkon torni, tötterö, että onko se koko systeemi sitä. Mutta hei, pyörätetään ympäri, näin. Ja katsotaan, jos me saadaan vähän tarkennettiin. Toi on Eiffeltornin suunnittelijan Eiffelin suunnittelema silta. Eli niinku se on sit siinä. Niin, tää jokihan jakaa siis uuden ja vanhan Gironan. Joki jakaa siis tosiaan uuden ja vanhan Gironan keskenään. No nyt me lähdetään siis tänne vanhaan Gironaan eteenpäin. Jos nyt ollaan suunnistettu oikein, niin tässä olisi sitten Gironan kuuluisa niin sanottu juutalaiskortteli. Juutalaiset asu täällä vuodesta 982 ja 1492. Tästä lähtee vissiin rappuset sinne ylös. Tää on aika makeen. No lähdetäänkö me tetsaa tonne ihan ylös eka? Vai kun mennään tonne vasemmalle? Katsotaan eka tonne vielä vastasuuntaan. No, täällä on tosi viehättävän näköistä, makeen näköistä. Me lähdetään vetää tonne ylös. Noin. Poliisit käveli niin rauhallisesti tossa, että piti odotella ja oikein sanoa, että anteeksi, mutta voisitteko te vähän mennä nopeammin, että tässä ajattelin kuvata tätä tienoota. Ollaan siis täällä tosiaan kuuluisalla Gironan juutalaiskorttelissa. Juutalaiset on asunut täällä 982-1492 välillä ja mä luulen, että nyt me tullaan, olisiko tää nyt sitten se Gironan katedraali on muuten itse asiassa, tullaan just tähän aukiolle sattumoisin. Joo, se on tossa. Ton näköinen tötterö. On ihan hienon näköinen, ei siinä mitään. Tuohan näitä katedraaleja nähty ennenkin, niin siinä mielessä
Oot yhden nähnyt, niin oot nähnyt kaiken, vai miten se menee, en tiedä. Ehkä tylysti sanottu, mutta hienoa on. Tässä vielä tätä katedraalin edessä olevaa aukio. Ja nyt kävelään sitten samaa reittiä takaisinpäin, mistä tultiin, ja lähdetään katselemaan sitä. Onko se nyt linnoituksen muuri vai mikähän muuri se nyt sitten on. Käydään katsomaan minkälaista siellä on, mutta kivan näköistä paikkaa ja aika tämmöistä kapeahkoa kujaa nää on. No nyt tästä lähdetään siis todella tämmöistä pientä kapeata rappukäytävää pitkin vetämään ylämäkeen. Aika hauskan näköinen toi kujakin tossa. Tässä on sitten katedraali vähän eri suunnasta. Täältä ylhäältä. No, tässä on Gironan taidemuseo ihan katedraalin vieressä. No, nyt mennään Sannan perässä. Sannalla on Google Mapsissa reitti, millä me päästä sinne linnan muureille. Onpas makea toi mesta. Katsotaan. Valottaa tää tunneli. Hienon näköistä täällä. Katedraali on siis tossa kuvan vasemmassa laidassa. Mennään tämmöstä, voisin sanoa, että varmaan aika vanhaa katua pitkin ylös. Ja katedraali ehkä vähän vähemmän kuvatusta kulmasta. Mut hienon näköinen. Ja katu jatkuu vaan ylemmäksi. Ehkä tästä hengityksestäkin huomaa, että kyllä tästä tulee niinku ylämäkeen rappusia vedettyä. Kirkon kellot, täältä on katedraalin kellot kumaja. Mihin sitten? Okei. Siinä mennään. Tässä kohtaa voi sanoa, että toi kylä ja ravintola, mistä lähdettiin, niin on vähän kauempana. Mutta kyllä täällä näillä pikkukaduilla, näillä skobilla ja autoilla ajelee näköjään. Toki ei tota reittiä, mitä me tultiin, kun siinä on rappuset. Lähdetään kokeilemaan. Pääseekö tästä tonne muurille? No, tässä ainakin pääsee kiipeä rappusia lisää, jos ei muuta. Joo. Lonkka ok. Vielä toistaiseksi vasen polvi vihloo. Hyvä homma. Mutta täällä on vähän sitten myöhemmin tehty vähän tiilikorjauksiakin näemmä muurille. Tossa menee ainakin vanhaa muuria. Katsotaan minne tää vie. Nää on jotain tämmösiä paikkoja. Joo. Tosta pääsis alas. Pääsee kävelemään tuota muurin reunaa pitkin, mutta se vie niinku tonne toiseen suuntaan. Täältä pääsee vielä ylemmäksi. Katsotaan mihin asti.
tästä sitten pieniä kierrerappuja katsomaan vähän näköaloja. Katsotaan miten tässä käy. Sanna jäi tonne alas. Mä menen tsekkaa. Oh yes. Katsotaanhan maisemia. Hyvät naiset ja herrat. Vähän vasta aurinkoa, mutta siellä on Kirona. Tossa on se muuri, mitä me lähdetään nyt seuraavaksi kävelemään. Ei olisi kiva olla toi kaiffari. Vähän ahdas paikka. Tässä on semmonen hauska, voisiko sanoa saari. Tiedän mikähän toi nyt on. En ole sen verran tätä paikallista historiaa lukenut, että tietäisin mikä toi on, mutta oli nyt mikä oli, mutta aika jännää, että se on tämmöisen jäätävän, niin kuin voisi sanoa juoksuhauta tuossa ympärillä, mutta tää on tosi korkea tämmönen saarkerakennelma, missä toi on ja sinne ei niinku pääse. Okei, tuossa on portti kiinni, että tosta sinne varmaan niinku olisi kulku, jos olisi joskus, mutta ilmeisesti voisi kuvitella, että se on joku pyhä paikka. Tästä lähdetään taapertaa tällaista vanhaa muuria pitkin. Oho, hops. Pitää vähän katsoa mihin astuu. Tässä näkyy sitten vähän vanhempaa katedraalin osaa ilmeisesti. Joo. Jännä, että tämän muurin ampuma-aukot on siis tonne ulospäin ja vähän niin kuin ylämäkeen, eli tää on suojannut tuolta ylhäältä tulevaa uhkaa vastaan. Ja jos me katsotaan tästä, niin tästä tonne on aivan jäätävä pudotus alaspäin. Että ei tämänkään muurin ylittäminen ihan helppoa ollut. Tää on nyt ilmeisesti korkeimman tornin ylhäältä sitten tää näköala. Pahasti tulee vasta aurinkoa, mutta tällaista. No. Ja alla tollasta. Sannahan pongaa paikasta kuin paikasta vessan, niin tässä on aikanaan ollut vessa. Siinä on ihan pönttö. Toki sinne alapuolelle ei kannata mennä. Voi tulla kagi päähän. Joo. No, tällä kertaa Sanna jätti käyttämättä mahdollisuuden. Pidätelköön nyt sitten ennen kuin päästään autolle. Ei oo. Helposti meni. Ei meidän autolla mentäis tosta. On mielenkiintoinen reitti täältä alaspäin. Kato nyt, siistin näköistä. Ajattelin, että nämä, jotka asuu tänne, tietää nämä reitit tai opiskelee vaikka. Näin on. Tää on hieno. Tässä on sitten kohtaus. Tässä on paikka, missä on kuvattu muun muassa yksi kohtaus Game of Thronesista. Joo.
Arja juoksee ja kaatuuko se rappusista tai mitä tapahtukaan. Mutta kuitenkin Game of Thrones kuvauspaikka tämä. Ja täällä sitten taas tullaan tänne alas Kironaa. Ja sitten tänne Eiffelin suunnittelemalle sillalle.